Moro! Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa mä ajattelin puhua pikkusen ohjelmoinnista ja yrittämisestä. Elikkä aika moni on itse asiassa laittanut mulle viestiä nyt tässä viimeisen muutaman, sanotaan kuukauden, ehkä enimmäkseen viimeisen kuukauden aikana, ja kysynyt videota erityisesti yrittämisestä ja ohjelmoinnista. Ja tosiaan, jos joku ei tiedä, niin urheilun ohella, niin tässä on kaksi semmoista erittäin mielenkiintoista asiaa itselle, eli tosiaan urheilu, yrittäminen ja sitten ohjelmointi, ja sitten otetaan se urheilu pois, niin jää nämä kaksi jäljelle, mistä nämä nyt ihmiset on sitten ollut kiinnostuneita, ja mä ymmärrän tämän hyvin, koska tietenkin yrittäminen on sellainen aika semmoinen glamourin täyteinen ammatti mun mielestä mediassa. Ja nyt oli tämä Danske Bankin kysely, että mikä on niin kuin hyväksyttävä tapa vaurastua suomalaisten mielestä. Ja oliko se, että suurimman osan mielestä lottovoitto on hyväksytympi tapa vaurastua kuin yrittäminen. Ja tosiaan Suomessa on aika niin kuin raju niin kuin tämä hyvinvointivaltioperiaate, eli tietenkin tarkoittaa sitä, että verot on niin kuin kohtuullisen kovat verrattuna vaikka meidän etelänaapuri Viroa, ja toki yhteiskunta on muutenkin erilainen, mutta tarkoittaa sitä, että täällä Suomessa ei ehkä niin kuin yrittämisen sinänsä niin kuin verotuksellisesti esimerkiksi kannusteta, ja täällä varmasti katsojissa on monia yrittäjiä, ja sit varmasti olette ainakin jossain määrin samaa mieltä, ja se ei tarkoita sitä, että täällä ei pystyisi menestymään yrittäjänä Suomessa, eli se on hyvinkin mahdollista, ja nyt muun muassa tämä Voltin tapaus ja DoorDashille myynti, niin oli hyvä esimerkki siitä, että yrittäminen on erittäinkin mahdollista, ja muun muassa niin kuin hyvä koulutus täällä Suomessa edelleenkin on, vaikka jossain PISA-tuloksessa tiputaankin, niin yliopistokoulutus ja etenkin niin kuin tonne just mun alalle, eli tavallaan IT-alalle, niin on tosi paljon hyviä osaajia ja niin kuin semmoisia, jotka pystyisi halutessaan työskentelemään tosi vaikeissa työtehtävissä, vaikka sitten tuolla Piilaakson puolella. Mutta mennään siihen mun niin kuin yritystoimintaan ja mitä mä niin kuin teen ja mitä mä haluaisin tehdä. Elikkä mä tosiaan aloitin yrittämisen. Mulla on ollut aika selvää aina, että mä haluan olla yrittäjä ja tavallaan ainakin osa-aikainen yrittäjä. Et mä en ole millään tavalla niin kuin palkkatyötä vastaan. Ja niin kuin sehän on selvää, että jokainen ei voi olla yrittäjä tässä nykyisessä yhteiskuntamallissa. Mulla on ollut aina selvää, että mä haluan olla sillä tavalla niin kuin yrittäjä. Ja mikä siihen ajaa, niin on semmoinen, että mulla on ollut aina tosi paljon ideoita. Ja varmasti monella on paljon ideoita, mutta sitten mä oon myöskin ollut tosi valmis kokeilemaan niitä ideoita. Ja tosiaan lähdetään nyt purkamaan sitä sitä kautta, että mä tosiaan perustin toiminimen silloin 18-vuotiaana, kun täytin tosiaan, tai täysikästyin, ja sitten siitä noin vuotta myöhemmin, niin osakeyhtiö, muistaakseni ainakin. Ja mitä nämä nyt sitten nykyään merkitsee, niin Oyn puolella mulla on niin kuin enemmän toi ohjelmointi ja IT, business, ja sitten toiminimen kautta menee tämä urheilu tällä hetkellä. Ja se on tarkoitus varmasti tulevaisuudessa niin kuin laittaa saman katon alle, syystä, että mä toivottavasti saan tästä vielä kannattavampaa, ja niin kuin oikeastaan ei kannattavampaa, vaan kannattavaa. Että on aika vaikeaa sillä tavalla, että mä varmasti, jos mä olisin täyspäiväinen IT-yrittäjä, niin mä pystyisin tekemään elannon ihan hyvin ja niin kuin ihan ok elannon. Mä uskon ainakin näin vahvasti. Ja näin poispäin, mutta nyt mä käydän tähän urheiluun, eli semmoiseen, mistä mä en tällä hetkellä tienaa hirveän hyvin. Niin mä käytän siihen tosi paljon aikaa ja aivokapasiteettia, niin silloin tavallaan se yrittäminen, josta oikeasti saa rahaa, josta maksetaan ja sun siitä osaamisesta maksetaan, niin se jää silloin huomattavasti pienemmälle, ja totta kai se niin kuin sitten heikentää sitä taloustilannetta, mun niin kuin henkilökohtaista taloustilannetta. Mutta tosiaan ei nyt mennä siihen niin paljon, että se nyt ei ole, niin kuin on sanonutkin, niin se on vaihteleva, ja tosiaan niin kuin varmasti monesti yrittäjillä on aika vaikea ennustaa sitä taloutta, ja aika vaikea ennustaa sitä taloutta, ja varsinkin tämmöisillä niin kuin, sanotaan pienissä yrityksissä työskenteleville ja pienyrittäjillä, niin se on entistä haastavampaa. Et sitten isot yritykset voi helposti niin kuin pallotella sua vähän niin kuin siellä
välillä maksuaikojen kanssa ja muuta, niin se voi olla tosi haastavaa. Mutta tosiaan se mun, niin mulla on nyt vähän niin kuin useampi eri juttu, eli on tää tosiaan urheilu, eli siellä on niin kuin sponsori asiat. Sitten on tää YouTube nykyään, kiitos teidän katsojien. Ja siellä on sitten tavallaan kaksi asiaa, eli nämä YouTube-mainostulot ja sitten on yhteistyö kautta sponsorijutut. Ja sitten on tämä IT kautta tavallaan, sanoisinko, oikea yrittäminen. Moro, tässä Pyry tulevaisuudesta. Mä unohdin tällä videolla kokonaan mainita, kuvailin tämän meikän valmennushomman, eli tosiaan yksi näistä meikän business-kuvioista on tämä valmennus, kestävyysvalmennus, eli jos kiinnostaa, niin tuossa alla on linkki nettisivulle, mistä näkee siitä enemmän. Ei tosiaan valmentaa vielä tällä hetkellä hyvin pienimuotoisesti, mutta nyt mahtuisi mukaan porukkaa, jos kiinnostaa, niin siellä pääsee meikän tekemään ohjelmaa noudattamaan, ja siellä on sitten voi ottaa jonkun tavoitteen sinne, tai sitten katsotaan yhdessä joku tavoite ja mennään sen kanssa eteenpäin. Mutta tosiaan semmoinen lisäys vielä, että tavallaan neljäs semmoinen bisnesjuttu näiden kolme lisäksi, niin on toi valmennus. Eli se on aika uutena tullut tähän, niin sen takia ehkä vähän unohtui jopa sanoa koko homma, mutta semmoistakin tosiaan teen. Mun silmissä, että kai mä arvostan kaikkia yrittäjiä ja kaikkia ihmisiä samalla tavalla, olit sä sitten yrittäjä tai et, mutta tavallaan se, että tää on ehkä muuttanut tää some aika paljon niin kuin yrittämistä, ja tosi paljon on tullut uudenlaisia liiketoimintamalleja. Mutta ei nyt mennä siihen tässä, vaan siihen, että mitä mä teen. Niin lähdetään nyt siitä varmaan, mikä kiinnostaa näitä kommentoijia. Eli mitä mä oikeasti teen ja mitä mä olen tehnyt. Eli mä tosiaan olen tehnyt ohjelmointia, niin kuin sanoinkin, ja mä tosiaan opiskelen insinööriksi, jos joku ei tiennyt, ammattikorkeakoulussa. Mulla on, en nyt mene valehtelemaan hirveästi, jos mä sanoin, että mulla on noin 80 opintopistettä. Niin tai 70, jotain sellaista. Eli ei hirveästi vielä, mutta se etenee, ja siellä se on, mä oon kokenut itse, mä oon tosiaan Lapin ammattikorkeakoulussa opiskelen, niin siellä on tosi hyvät opettajat, suosittelen kaikille. Jos kiinnostaa insinööriopinnot, niin Lapin ammatti on kyllä hyvä vaihtoehto. Opettajat on tosi intohimoisia monet ja tekee paljon harrasteprojekteja ja on osa-aikaisia tuntiopettajia, eli he ovat IT-alalla oikeasti töissä koko ajan. Et se ehkä mun mielestä eroaa niin kuin yliopistolle, että yliopistolla on moni ehkä enemmän, ainakin käsittääkseni on niin kuin sitten tavallaan täyspäiväisiä lehtoreita siellä tai professoreita tai miksi niitä nyt sanotaankaan. Ja sitten AMKissa se on ehkä sellaista, että tosi moni on tuntiopettaja ja mun muun muassa oma isä tekee osa-aikaisesti AMKossa opetuksia ja muuta, niin sitten sitä kautta tiedän sitäkin hommaa vähän. Mutta joo, niin siitä se ei nyt silleen ollut tarkoitus taas opiskelusta puhua, vaan siitä yrittämistä, niin mä oon tehnyt web-kehitystä, web-ohjelmointia, eli mitä se tarkoittaa, niin tavallaan verkko selainpohjaisten palveluiden parissa, eli ihan verkkosivuista, hyvin simpeleistä verkkosivuista sitten, jotka on yleensä, niin kuin jos porukka ei tiedä, niin tosi suuri osa kaikista verkossa pyörivistä verkkosivuista on WordPress-pohjaisia, eli PHP-kielellä tavallaan toimivia sivuja. Eli PHP:n kanssa on ollut jonkin verran tekemisissä niin kuin kielistä, ja sitten on ihan erilaisten JavaScript, TypeScript, frameworkien parissa. Eli ehkä niin kuin omasta mielestä mun suurin niin kuin expertise ohjelmoinnin puolella on React. Ja mä tykkään Reactista tosi paljon monesta syystä, mutta yksi isoin syy on se, tai tavallaan Reactin kehittäjät, eli siellä on tosi fiksuja ihmisiä. En väitä, että näiden muiden, muun muassa Angularin tai Vuen näistä JavaScript-frameworkeista, niin kehittäjissä ei olisi fiksuja ihmisiä, mutta mä tosi paljon muun muassa Dan Abramovia arvostan itse ehkä yhtenä kaikkien aikojen niin kuin tietyllä tapaa parhaimmista ohjelmistoalan niin kuin tyypeistä tietyllä tapaa. Että tosiaan ammattitaitoinen äijä ja niin kuin ollut mukana kehittämässä tosiaan Reactia muun muassa, joka on, en nyt tiedä onko mullistanut asioita, mutta on ollut tosi isossa roolissa monen yrityksen tarinassa. Ja mä oon tosiaan Reactilla rakentanut ensiksi
ensiksi niin kuin harrasteprojekteja ja sitten sen jälkeen myöskin sitten asiakashommia tehnyt sillä. Muun muassa yksi sellainen teknologia, mikä minua myös kiinnostaa, on PWAt, eli Progressive Web Applicationit, eli käytännössä mobiilisovellukset, mikä toimii tuolla verkkoselaimen puolella. Ja nämä on ehkä, mä oon keskustellut tästäkin muutamien ihmisten kanssa, ja nämä nyt voi kuulostaa niin kuin ihan hebrealta, jos sinua ei kiinnosta ohjelmointi, tai niin kuin, sä et välttämättä tiedä ohjelmoista hirveästi, mutta silleen ei nyt ehkä tarvitsekaan, että jos sinua ei kiinnosta, niin ei tarvitse tätä videoa katsoa, mutta silleen PWA on semmoisia, mitkä mun mielestä tulee olemaan vielä suuremmassa roolissa tulevaisuudessa, ja niitä haluan kyllä olla ehdottomasti kehittämässä sitten, kun on niin kuin tuolla softabisneksessä enemmänkin, ja mä niin kuin uskon itse niihin, että mä oon myös mobiili niin kuin sovellusta ollut tekemässä, joka oli React Native-pohjainen, eli Reactin niin kuin mobiiliframeworkki. Ja vaikka se on hyvin samankaltaista kuin React niin kuin itsessään niin kuin web-frameworkkina, niin mun mielestä ne mobiilikehitys on, mä en itse ihan tykkää siitä niin paljon todellakaan, että mä voin kyllä sitä tehdä, ja ei se ole siitäkin, että jos sulla on joku projekti, missä tarvitaan mobiilikehitystä tai jotain appia App Storeen tai tuonne Play-kauppaan, niin kyllä mä voin siihen tulla mukaan, mutta se ei missään nimessä ole silleen niin kuin mun intohimo tai sillä tavalla, että se on aika tietyllä tapaa vaikeeta, siinä täytyy ottaa tosi paljon asioita huomioon, ja se on tosi hidasta emulaattoreiden takia. Ja mun mielestä se on vähän ehkä vanhanaikaista, se ei ole kustannustehokasta, se on haastavaa, mutta toki siinä on paljon mahdollisuuksia edelleenkin, ja mä en niin missään nimessä tuomitse, jos olet rakentamassa mobiiliäppiä. Siellä on paljon asioita, mitkä kuuluu sinne sovelluskauppojen puolelle ja mitkä ei. Mutta joo, ne on tosiaan asia, mitä mä teen, eli WordPress-pohjaisia verkkosivuja ja niiden tavallaan tietyllä tapaa kustomointia, eli tavallaan en mä hirveästi tee mitään niin kuin, että lyödään vaan kuin random teema ja that's it. Et monihan tekee sitä, mutta me tehdään, tai mä teen siis anteeksi, niin teen sitten erilaisia juttuja sinne niin kuin tavallaan kustomina, mitä ei välttämättä niin kuin out of the box saa. Toki teen myös, jos tarvit jonkun ihan simppeli jutun ja sen saa niin kuin kustannustehokkaasti hoidettua muilla tavoilla, mutta se on niin kuin se juttu. Mutta sitten kyllä ehdottomasti mun suurin niin kuin intohimo on siellä TypeScript, JavaScript, React maailmassa, ekosysteemissä. Et niitä hommia mä teen mielellään. Jos on joku React-projekti, niin kyllä mä voin tulla siihen mukaan, että jos joku siellä on vailla tekijää ja multa sitten tosiaan referenssejä kyllä saa ja muuta, jos tarvetta on. Mutta niitä teen tosiaan tällä hetkellä melko pienimuotoisesti ja en sillä tavalla aktiivisesti etikkää mitään uutta. Et mä tällä hetkellä välillä ohjelmoin huvikseen ja välillä jos tulee joku asiakasprojekti tai sitten mulla on tosi paljon ylläpitoasiakkaita, eli mä niin kun ylläpidän ja huollan asiakkaiden sivuja ja sitten aiempia niin kun projekteja, eli mitkä sitten ei ole niin kun WordPress-alustalla. Eli siinä ne tavallaan pääasiat, eli WordPress-hommat, niin kun aktiiviset ja uudet, sitten JavaScript, TypeScript, ekosysteemin ohjelmointihommat ja sitten kolmantena ylläpito. Se on se Oy-nalainen toiminta. Sitten urheilu, eli urheilussa tavallaan mitään muuta tulonlähdettä mulla ei tällä hetkellä ole kuin niin kuin sponsorituloja. Kiitos kaikille sponsoreille. Ja se tarkoittaa sitä, että mä mainostan jotain yritystä tai palveluista esimerkiksi somessa tai muualla, niin rahaa vastaan. Ja sitten se kolmas on tämä YouTube, mitä juuri katsotte. Eli mä saan nykyään tästä hieman rahaa korvauksena kahdesta lähteestä oikeastaan, jotka on hyvin vaihtelevia, mutta varmasti tulevat kasvamaan, jos näitä videoita saa itse niin kuin kehitettyä, että kukaan ei jaksa katsoa, jos mä niin kuin jauhan paikallaan ja en anna mitään lisäarvoa, mutta mä yritän kehittyä ja tehdä monipuolista sisältöä teille ja tavallaan toteuttaa katsojien toiveita, niin totta kai mä uskon, että se sitten maksaa myös hieman paremmin mulle joskus. Ja tietysti jakaa omia kokemuksia ja muuta. Mutta joo, sieltä tulee tosiaan Googlelta,
AdSense-tulot, joita voin joskus avata, tosiaan sitä on moni kysynytkin, että paljon mä tienaan YouTubella YMS. Mä voin sitä joskus avata tarkemmin, mutta mä ajattelin, että voisin tehdä sen vasta vähän myöhemmin, kun mä en ole vielä kauaa saanut sitä AdSense-mainostuloa ja sitten noin yhteistyöhön, mutta mä voin kans tavallaan joskus breakdownata, mutta ne nyt ei tosiaan mitään miljoona tuloja ole vielä, mutta kaikki auttaa ja tämä urheilu niin kuin huippu-urheilu, sanotaanko näin, kyllä mä nyt niin kuin lasken itteni sillä tavalla huippu-urheilijaksi, että mä panostan tosi paljon kyllä urheiluun ja olen panostanut nyt muutaman vuoden ajan, että ainakin ajankäytöllisesti on huippu-urheilija, ei sitten, jokainen saa itse päättää, että onko mä ihan pohjasakkaa vai sitten ihan mitä tahansa, mutta siinä on tosiaan ne meikän bisnekset, jotka on aika pienimuotoisia. Tosiaan mä legendaarista hiihtäjä Tino Tiilikaista lainaten, niin mä kyllä laskutan ihan mistä vaan, eli jos on joku homma, mikä tarvii täkiä, niin mä käytännössä voisin tehdä, että mulla on kyllä ihan ok määrä työkaluja, että pystyn niin kuin muutakin hommaa tekemään kuin pelkästään IT-hommia, että voi vaikka hakata halkoja, jos tarvetta on, että mä en ole sillä tavalla nirso ihminen, en ruuan suhteen enkä minkään muunkaan. Mutta joo, kaikkea voin tehdä ja tulevaisuudessa, muun muassa ensi vuodelle on paljon uusia suunnitelmia mitä voisin tehdä. Ja kyllä mua silleen kiinnostaa myöskin sijoittaminen, että mä voin siitäkin joskus puhua enemmän, mutta mä veikkaan, että tämän kanavan niin kuin yleisölle se nyt ei ole ehkä silleen kaikista kiinnostavin aihe ja mä en todellakaan koe olevani, niin kuin, että vaikka mun katsojissa on todennäköisesti paljon henkilöitä, ketkä tai tämänkin videon katsojissa on paljon henkilöitä, jotka tietää sijoittamista miljoona kertaa enemmän kuin minä. Ja sillä tavalla mä en tiedä, onko siinä hirveästi järkeä, että vaikka tästä ohjelmoinnista mä tiedän jotain, ehkä enemmän kuin tämän videon katsojat, mutta sijoittamisesta ehkä en. Mutta sitäkin mä haluan opetella kaikkea. Mä erityisesti tykkään tekemisestä. Mun äiti on kotoisin Simpeleeltä, ja Simpeleen kylältä on kotoisin tämmöinen erittäin suomalainen suurmies kuin Jesse Joronen, eli pelaa jalkapallon Serie A:ssa, ja Jesse tämmöinen sitaatti, mitä mä tykkään joskus käyttää, on, että ajattelu ja tekeminen kiinnostaa, ja mun mielestä pätee toi todella paljon, että mä siis oikeasti niin kun ajattelen todella paljon, toki varmaan jokainen ajattelee, ja sitten mä myös teen aika paljon omasta mielestäni, että mä en niin kun mä ajattelen, mutta mä en jää turhia pohtimaan. Ja mielestä se on niin kuin yrittäjällä aika tärkeä ominaisuus. Mutta joo, tällaista höpinää tänään. Toivottavasti tämä nyt avasi vähän sitä, että mitä mä teen. Asiakkaista voisin ehkä sanoa vielä sen verran tähän ihan loppuun, että asiakkaita on tosi laajalla skaalalla, mutta pääasiassa ne on pieniä yrityksiä. Mä voin asiakashankinnastakin tehdä joskus videoa, mistä mä oon saanut asiakkaita. Mutta se on, voin sanoa tähän sen verran lyhyesti, että se on todella laaja se markkinointi- ja myyntiputki pienyrittäjillä, että sun täytyy oikeasti heittäytyä siihen ja tavallaan kokeilla erilaisia tapoja, mikä toimii sulle. Että mä en voi sanoa sulle vaan saman tien, että teen näin, niin saat asiakkaita. Se ei toimi niin. Että sun pitää itse kokeilla, mikä toimii sun alueella, mikä toimii sun alalla, mikä toimii sun kohderyhmälle, mikä toimii sulle itsellesi, mikä toimii sun tuotteelle, YMS. Mut joo, sellaista tällä kertaa. Hei, ensinnäkin pahoittelut siitä, että toi video oli vähän, tai oikeastaan ei vähän, vaan todella huonosti tarkennettu. Tää kamera vähän toinen temppu, mutta mä ajattelin kuitenkin julkaista tämän videon, koska musta se oli ihan hyvä asia, ja ehkä nyt te kestitte tämän, tai kestitte toivottavasti ton huonon tarkennuksen tämän videon ajan, mutta siinä on nyt jotain puhetta yrittäjyydestä ja näin poispäin. Mutta ei mitään, nyt tulee taas sitten varmaan tulevaisuus yrittäjyyteen ja yrittäjyyteen ja ohjelmointiin liittyviä videoita, mutta tulee totta kai myös tätä urheilusisältöä, niin kuin oikeastaan melkein päivittäin tulee tähän asti. Mutta joo, ei mitään, laita peukku videolle, jos tykkäsit yrittäjyyshöpinästä kanavatustilaukseen ja nähdään ensi videon parissa. Ja moro!